Silja Eurooppa on saapunut Turkuun. Pyydämme kaikkia Turkuun jääviä matkustajia ystävällisesti poistumaan laivasta. Maihin nousu tapahtuu kannalta 5 ja kannalta 7. Kiitämme matkasta ja toivotamme teidät tervetulleeksi uudelleen. Pahoittelemme sähkökatkoksesta aiheutunutta häiriötä. Silja Europa har anlänt till Åbo. Vi ber de passagerare som ska gå av i Åbo att vänligen lämna fartyget. Landstigningen sker på däck 5 och 7. Vi ber hyttpassagerarna kontrollera att ni ej glömt kvar någonting i hytterna. Vi tackar er för resan, önskar er välkomna ombord igen. Vi beklagar de olägenheter strömavbrottet medför. Silja Europa has arrived in Turku. All passengers to Turku are kindly requested to leave the ship. Disembarkation will take place on deck 5 as well as on deck 7. We thank you for the voyage and wish you welcome on board again.